Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Tämän ohjelmani toinen jakso on tarkoitettu pysäyttämään teidät. On jälleen aiheellista miettiä, miksi tässä maassa joidenkin asioiden arvojärjestys on päälaillaan. Tämä auto on kemijärveläinen taksi. Sairaskuljettaja, ilman turvavöitä kyydissä päiväkerhoon matkalla ollut lapsijoukko ja 150 kilometrin ajotuntinopeus johtivat kahden lapsen kuolemaan. Hurjan ajon nähnyt toinen taksiautoilija kertoo. Luulin ensin, että se törmää kuljettamani auton perään. Rajun ohituksen seurauksena auto heittelehti soralle sekä tien vasemmalla että oikealla puolella. Auto katosi pian näkyvistä ja aloin katsella tienpenkkoja, josko se olisi suistunut tieltä. Minulla oli täysi syy olettaa, ettei ajo pääty hyvin. Hurjasti ajanutta taksia vastaan tullut helsinkiläinen insinööri puolestaan väisti väärää puolta vastaan tulleen taksin ja ajoi Kemijärven poliisiasemalle tekemään siitä ilmoituksen. Nyt on tilinteon aika. Yksi elinikäisen vamman tapahtumasta saanut on tyttärensä menettänyt Jouni Kilpimaa. Tässä on tosiaan se paikka, se auto on lähtenyt tuosta liittymästä, niin menemään pikkuhiljaa tänne luiskaan ja tätä, jos arvioi tätä matkaa, niin tässä on mennyt sillä tavalla, että toinen pyörä on ollut tiellä, niin ehkä semmoisen 50 metriä. Ja sitten tuolla tuonnempana niin menee niinkin kokonaan se auto tuonne hiekalle ja täällä ei näkynyt jarrutusjälkiä eikä mitään semmoista muutakaan selitystä, mikä tämän olisi aiheuttanut muu kuin se kova vauhti. Mitä se sanoo se kuljettaja siinä? Voi että kun meinaa mennä mettä. Näinkö sanoo? Mm. Kun olette kyydissä, niin katteletteko se auton nopeusmittaria? Mm. Paljonko se auto silloin kulki? Mikä oli nopeus? No kun me oltiin etupenkillä, niin emme nähty, että sitä mittaria, että minä näin, että se oli 150. Sanotteko kuljettajalle siitä nopeudesta? Sanottiin, Matti sanoi, että älä aja niin lujaa, muuten saat sako. Mitäs kuski sanoi? Että ei saa. Niitä tuntemuksia, mitä siinä autossa silloin, kun se on esimerkiksi täällä luiskassa mennyt, niin mitä siellä lasten päässä on liikkunut. Eihän siinä vauhdissa tietenkään kovin paljon kerkiä ajatella. Kyllä siellä varmasti hyvinkin suurta pelkoa ja hätää on koettu. Mistähän se mahtoi johtua se kova? Siitä se halusi pelotella. Että se olisi ilkeyttää se kuski teille. Mm-hmm. Pelottiko teitä? Ei minua aina. Mattia pelotti. Mm-hmm. No jos ei saa panoksi, niin se vain nauru. Ja se nauro, kun teitä pelotti. Mm-hmm. Tästä on nyt tuolta lähtöpaikasta matka alkaa olla semmonen jo ainakin 150 metriä. Auto on täällä jo ollut luultavasti sivuluisussa kahdella pyörällä, koska nämä jäljet menee niin suppuun täällä, niin on oletettavaa, että se olisi mennyt kahdella pyörällä siinä. Ja kuljettaja on ilmeisesti yrittänyt kaasulla nostaa sitä autoa väkisten tuonne tielle takaisin, kun tuo liittymä lähestyy tuossa niin uhkaavasti. Oliko teillä turvavyöt päällä? Ei ollut. Vaikka istutte edessä? Mm. Minkä takia? Minkä takia, kun ei taksissa tarvitse turvavyöt. Mm. Niin nykyisen lain mukaan lapsia saa olla irtisiä. Mm. 6 pitää olla turvavyössä ja 8 kun jää. 6 turvavöissä ja 8 saa olla irti. Mm. Siitä se on lähtenyt sitten lentoon. Ja ensimmäinen maakosketus sen jälkeen on tuossa.
Siinä on ilmeisesti käynyt maassa se ajurinpuoleinen osa katosta, joka painautuu etuselkänojaa vasten, ja nämä siellä kuljettajan takana olleet kaksi lasta pysyivät siellä autossa, eivätkä päässeet lentämään ulos. Mitä muistatte sitten sen jälkeen? Olitteko autossa sisällä? Joo, me oltiin pusikossa. Molemmat lensitte ulos? Mm. Sinne metsään? Mm. Miltä tuntui? Oulta. Pojat meni eteen, mitä sanoin sille kuljettajalle, että minusta on kauhia, kun työ kuljetatte lapset etupenkillä ilman turvavyötä. Niinhän sitä ei taksissa tarvita. Mitä mikä se on se taksi sen tapaa taatumpi kuin muutkaan autot? Samat porot ja pöykköilijät on taksiakin vastassa, mitä meillä muillakin kuolevaisilla. Edellisellä viikolla tuli se toinen kylän taksi pihaan, keulan rutussa, ja nesteet valu meidän pihamaalle. Ja pojat oli etupenkillä silloinkin. Ammattimiehen ajotaito on niin korkeassa kurssissa, että siihen turvataan minun mielestä liikaa. Ja nyt niin kun ajatellaan, että sehän on oman ammattinsa ajattelun uhri tämä meidän taksiautoilija. Luulen, että tässä välissä ne lapset, jotka tästä ovat lähteneet lentämään, niin ovat lentäneet tuonne noin. Kauimmaiselle paikalle on tästä paikasta niin ehkä 60 metriä. Viikkoa ennen taksikuski, sama kuski sanoi mulle, että 12 päätä tähän mahtuu. Ja minä jäin miettimään, että no paljon niillä on lupa ottaa. Mutta vanhemmilla ei ole vaikuttamismahdollisuutta tähän asiaan. Niin te ette voi mitään? Myö ei voi mitään. Kyläyhteisössä halutaan säilyttää sopu. Jos me olisi menty, niin sehän olisi katsottu, että se on hyökkäystä taksikuskin leipää kohtaan. Opettajatkin on samasta syystä arkaille puuttua asiaan. Vaikka on tietty, että on ollut vähän liian hermo lasten kuljettajaksi tämä. Minä en tiedä, että onko tässä lääkäri sitten seuraava vastuunkantaja. Miksi ei kunta ole vaatinut, eikä kenties vaadi tänäkään päivänä, ellei me jakseta taistella tämä asia eteen, että saataisiin lääkärin todistus. Jos menee siivooja tai tilapäinen työntekijä kuntaa, sillä täytyy olla lääkärin todistus. Niin tämmöinen vastuullinen tehtävä kuljettaa koko kylän lapsia, niin se on aivan sen varassa, että kuka on 50-luvulla ostanut ensimmäisen pirssin. Se on ammattimies. Tästä on vielä matkaa tuonne vanhemman tytön löytöpaikalle semmoinen 40 metriä. Ja tämä meidän tytön kuolinpaikka on tässä. Sinne hän on lentänyt tuulilasi. Meillä ei ole mitään muuta kuin kysymykset. Miksi? Keneltä te haluatte kysyä? Miten minä sen nyt voisin julkituoda, että keneltä? Ihan maan päättäjistä alkaa. Asia lähtee juontamaan minun mielestäni sieltä. Miksi lapset käsitellään niin aliarvioin? Ei Suomessa saada eläimiäkään kuljettaa päällekkäin autossa ja meidän lapsia kuljetetaan. Yksityisessä autossa me ei saada kuljettaa liian suurta perhettä. Siitä on jätettävä mummo tai joku muu pois. Lääketiede uhraa suunnattomia varoja pieniinkin lapsiin. Hengettömiin heiveröisiin. Sitten kun ne tulee tuohon julkiseen kulkuvälineeseen, niin ne on niin tusina tavaraa. Että miksi ne käsitellään sillä tavalla? Oletteko selvillä siitä, että taksimiehet vastustavat lapsikuorman pienentämistä niin, että jokaisella lapsella olisi turvallinen? En ole selvillä. Enkä oikein usko, miksi he sitä sen tekisivät. Eikö se vaan lisäisi heille ajoja ja työtä, jos he kuljettaisivat useamman kerran. He vastustavat sen vuoksi, että he pelkäävät, että
ellei taksiin saa ottaa linja-autokuormallista lapsia, niin nämä keikat menee linja-autoilla tehtäviksi. Ja myös kunnat ja valtio vastustavat. Ootteko siitä selvä? No kyllä sen tiedän, että kunnat säästää ja valtio säästää rahaa. Lapset tuntuvat olevan kunnille, ennen kaikkea kunnille, niin vaan semmoisia epämieluisia menoeriä. Teidän perheenne on antanut kalleimpansa lapsenne uhriksi sen takia, että yhteiskunnalla olisi tilaisuus säästää. Näin siinä on käynyt. Raha ratkaisee. Vedotaan rahaan ja turhempaankin laitetaan kuin lapsi. Hurskastellaan kyläkoulujen säilyttämisellä ja tosiaan annetaan ilmaisia tontteja, että lapsiperheet muuttaisi jonnekin kylään. Ja sitten kuitenkin pistetään 2, 3, 14 lasta samaan taksiin. Jos taksikuski on nyt niin ehdottoman varma, että minä olen ammattimies ja osaan ajaa, onko se varma, että kuka siltä tulee vastaan? Ja se on koko kyläkunnalle kuolin isku, jos tämä koko lasti menee. Jos tämä kyseenä oleva taksi olisi ajanut 80, ja jos meidän lapset olisi ollut kiinnitettynä turvavyöhön ja silti tullut onnettomuus ja kuolemantapaus näille tytöille, meidän olisi helpompi ymmärtää ja uskoa tämä, että se on niin kuin kirkko meitä opettaa ja lohduttaa, että tyttöjen päivät oli luetut, että se oli silloin sitä. Mutta nyt kun siinä ei ollut tehty kuin mitään, oli vain tämä huikia ammattitaito ja ammattitaidon turvaama tunne. Ja myö laitettiin, myökin turvattiin siihen ammattitaitoiseen kyytiin. Ja laitettiin terveet, reippaat, laulavat, nauravat lapset siihen. Ja 2 tunnin kuluttua saatiin jäähtyvät lapset syliin. Että se on vaikea ymmärtää vahinkona.